Ensimmäinen paradoksi. Vahvuus löytyy heikkoudesta. Onko vahvalta näyttävä ihminen aina vahva, vai voisiko olla niin, että vahvuutta käytetään heikkouden peittämiseksi? Voiko heikkouden taakse piiloutua, jotta ei tarvitse ottaa vastuuta elämästään ja kasvaa? Heikkouden ja vahvuuden ongelma on yhteiskunnassamme ratkaisematta. Emme tunne niiden todellista luonnetta tai arvoa. Emme oikein tiedä, miten suhtautua heikkouteen itseenämme ja toisissa. Emme näe siinä mitään arvokasta, ja siksi olemme rakentaneet kulttuurin, joka pyrkii vahvuuteen, ja joka ei pelkästään kiellä heikkoutta, vaan jopa halveksii sitä. Sairas vahvuus. Heikkouden peittämiseksi kehitetty vahvuus on sairasta vahvuutta. Se on vahvuutta, jolla ei ole todellisuuspohjaa. Ihminen ei ole totta silloin, kun hän viestittää pelkästään vahvuutta. Ihminen on todellinen ja totta silloin, kun hänen heikkoutensa näkyy. Mitä tämä heikkouden näkyminen sitten voisi olla? Se on nöyryyttä. Nöyryys on vahvuutta, joka ei kiellä heikkoutta. Voi jopa sanoa, että nöyryys on vahvuutta juuri siksi, että se on kohdannut heikkouden. On tehnyt sovun heikkouden kanssa. Vahvuudella on siten juurensa ja alkunsa heikkoudessa. Siksi todellista vahvuutta voi syntyä vain siellä, missä on syntynyt sopu heikkouden kanssa. Nöyrä ihminen on todellinen ihminen. Sellainen, joka on tutustunut itsensä riittävän syvällisesti, löytääkseen voimattomuutensa. Nöyryys on todellisuuden tajua. Suurin osa ihmisistä meidän länsimaisessa kulttuurissamme kuluttaa suunnattomasti energiaa, antaakseen toisille hyvän vaikutelman itsestään. Vaikutelman antamisessa ulkokuoresta tulee sisältöä tärkeämpi. Se voi tulla jopa niin tärkeäksi, että ihminen kokee itsekin todellisen identiteettinsä olevan ulkokuoressaan, siis siinä, minkä vaikutelman hän antaa muille. Ihminen rakentaa itsestään eräänlaisen positiivisen representaation, josta kaikki häiritsevä särmäisyys, kömpelyys, avuttomuus, tyylittömyys ja heikkous on riisuttu pois. Hinta, jonka hän tästä maksaa, on yksinäisyys. Yksinäisyys syntyy siitä, ettei hän koskaan koe todellisuutta läheisyyttä kenenkään kanssa. Läheisyyttä ei nimittäin voi syntyä siellä, missä ei ole todellisuutta. Totuuden kohtaaminen. Kukaan ei voi olla heikko, ellei hänen ympärillään ole rakkautta. Rakkauden puute johtaa siihen, ettei ole turvallista olla heikko. Rakkaus vaalii heikkoutta. Rakkaus kunnioittaa ihmisen persoonaa niin syvästi, että se antaa ihmisen olla sellainen kuin hän on. Siksi se ei järkyty heikkoudesta, vaan luo sille tilaa. Itse asiassa juuri heikkous synnyttää rakkautta. Sen me tiedämme kaikki. Vahvaa ja itsetietoista ihmistä voi pelätä, mutta häntä on vaikea rakastaa. Sen sijaan heikkoa ihmistä on helppo rakastaa. Hänen heikkoutensa herättää meidän myötätuntomme. Juuri tämän takia lapset herättävät meidän rakkautemme. Heissä oleva heikkous on luonnollista ja se saa meidät tunnistamaan siinä itsemme. Tietenkin on myös niin, että joissakin ihmisissä heikkous herättää halveksuntaa. Heikkoutta halveksii se, joka on heikkouttaan paossa. Mitä vähemmän on tutustunut omaan heikkouteensa, sitä suurempi tarve on tuomita muita. Ihmisten olemukseen kuuluvia suuria salaisuuksia on, että hän löytää identiteettinsä. Löytäessään heikkoutensa löytänyt ihminen alkaa tarvita toisia. Hän ymmärtää, että hän yksin selviää elämästään. Mitä syvemmin tämän tajuaa, sitä syvemmin tajuaa riippuvuuden merkityksen. Riippuvuutensa löytäminen tapahtuu juuri oman voimattomuuden tajuamisen kautta. Riippuvuus toisista tarkoittaa itse asiassa riippuvuutta rakkaudesta. Rakkaus on se ympäristö, jossa koko elämä on tarkoitettu elettäväksi. Oman heikkoutensa kanssa sovussa elävä ihminen on vahvasti todellisuuden tajuinen.
Nöyryys onkin realismin ominaisuus. Nöyrä ihminen on aina vahvasti todellisuudessa kiinni, ja juuri siksi hän on vahva. Ihminen, joka pyrkii peittämään omaa heikkouttaan tekeytymällä joksikin, mitä hän ei ole, seisoo savijaloilla. Ei ole muuta tietä totuuteen kuin se, joka kulkee heikkouden tunnistamisen kautta. Eivät terveet tarvitse parantajaa, vaan sairaat. Näin sanoi hän, joka tiesi, mitä ihmisessä on. Todellinen vahvuus yleensä näyttäytyykin ensimmäiseksi terveen sairauden tunnon hahmossa. Totuus on tekevä teidät vapaiksi, hän sanoi myös. Totuus vapauttaa sen, joka suostuu kohtaamaan oman heikkoutensa. Totuus pyrkii johtamaan ihmiset hänen voimattomuutensa äärelle, sinne missä on hänen heikkoutensa ja avuttomuutensa. Tämän takia totuus tekee paitsi vapaaksi, myös kipeää. Ei ole helppoa kohdata itsessään sellaista, mitä ei haluaisi kohdata. Sen tähden tarvitaan sekä rakkautta että totuutta. Totuutta ei voi kohdata, ellei ole rakkautta, joka suojaa silloin, kun totuuden kohtaaminen tekee kipeää. Kipu. Rakkauden puuttumisen voi kokea vasta sitten, kun sitä saa edes vähän. Siksi rakkaus herättää kipua. Se herättää sen kivun, joka meissä on rakkaudettomuuden seurauksena. Ihminen on rakkaudesta riippuvainen. Alkaakseen nähdä itsensä sellaisena, kun hän tarvitsee nähdyksi ja kuulluksi tulemisen kokemuksia. Hän tarvitsee sitä, että joku on hänelle rakastavasti läsnä. Näin hän kasvaa ihmiseksi, joka on itselle rakastavasti läsnä. Kohtelemme itsemme nimittäin pitkälti siten, kun meitä on kohdeltu. Kokemamme rakkaudettomuus muuttuu rakkaudettomuudeksi, jolla kohtelemme itseämme. Emme suhtaudu rakastavasti keskeneräisyyteemme, vaan pyrimme peittämään sen. Teemme näin siksi, että me löydä heikkoudellemme rakastavaa syliä. Tästä syntyy itse rakennettu vahvuus. Suuri osa ihmisistä kantaa sisällään tyydyttämättömiä läheisyyden tarpeita. Useissa rakkauden kaipuu asuu raastavana kipuna, johon herää joka aamu ja johon nukahtaa joka ilta. Monen sisällä on kipeä kysymys elämän tarkoituksessa. Miksi pakotan itseni hereille joka aamu mennäkseni työhön, jota en ole itse valinnut ja jonka mielekkyyttä olen epäillyt jo vuosikausia? Mitä varten elän? Kuka itse asiassa olen syvimmiltäni? Miksi olen jatkuvasti huolissani ja murheellinen? Miksi pelkään tulevaisuutta, sairastumista, köyhyyttä, kuolemaa? Miksi aika ei riitä mihinkään? Minkä tähden tämä jatkuva kiire ja mihin? Entä miksi tämä raastava yksinäisyys? Jos koko elämänsä ajan ohittaa sisimmässään jotain oleellisen tärkeää, tämä ohitettu aineisto alkaa tunkea päälle sellaisella voimalla, että lopulta koko onnellisuutemme takeeksi rakennettu varustuksemme alkaa järkkyä. Suunta ja tarkoitus. Kipeät kysymykset nousevat siitä suunnasta, jossa on meidän todellinen elämämme ja sen mukana myös todellinen identiteettimme. Ne nousevat syvyydestämme, sieltä missä olemme täysin totta. Syvyydessämme ei ole valhetta. Siellä ovat todelliset tunteemme, todelliset tarpeemme, todellinen minämme. Nämä kysymykset kolkuttelevat sinnikkäästi ovellamme juuri siksi, että ne kantavat elintärkeitä viestejä kaikesta siitä, mitä olemme itsessämme ja elämässämme ohittaneet ja jopa hylänneet. Ne tulevat heikkouden maasta. Ne ovat lähettiläitä sieltä, minne me olemme matkalla. Mutta minne sitten olemme matkalla? Tietääkö kukaan enää elämän suuntaa? Ainakin voimme olla varmoja siitä, että elämä tulee kerran päättymään siinä muodossa, missä sen nyt tunnemme. Jokainen meistä on siis matkalla kohti hetkeä, jolloin elämä luovutetaan pois omista käsistä. Kuolema kertoo, miten elämä on elettävä ja mikä siinä on ensisijaisesti tärkeää. Kuolema antaa elämällemme arvopohjan, sillä se tulee kerran riisumaan meidät kaikesta turhasta. Mikä ei kestä kuoleman edessä, ei lopultakaan ole arvokasta. Olemme siis matkalla kohti äärimmäistä heikkouttamme.
kuolemaa. Mutta tästä äärimmäisestä heikkoudesta nouseekin uusi elämä. Astumme kuoleman kautta elämään. Tämä on eräs elämän suurimpia järjenvastaisuuksia, jos mikään. Tästä elämän loppuhuipentumaan liittyvästä suuresta. Järjenvastaisuudesta nousee lopulta se, jo elämän aikana ilmenevä järjenvastaisuus, että todellinen vahvuus löytyy heikkoudesta. Heikkous pitää sisällään suuren salaisuuden, tiedon siitä, mikä elämässä lopulta on kestävää ja arvokasta.